Joo, tervetuloa takaisin Minecraftin seuraan. Teen vielä tämän episodin, sitten minun pitää lopettaa ja laittaa nämä videot YouTubeen. No niin, se on hyvä. Pitää tehdä vielä pari reikkä tuon seinä, et saa pikkumatettua. Katsomusreikä! Pitää laittaa ne uunit ja niin, eikö miettii se uuni sinne. Working tape on kyllä tuo. Sitten... Sitä ei mitään hyötyä. Kohallekin olisi nyt tätä pari kynttilä. Oho. Hei, voi. Joo, pitää tässä nyt taas odotella yö, kun ei ole löytänyt lampaita, niin ei voi tota... Tähän tämmönen pien mainosreikä, mistä niitä on vähän kahtelemassa, löytyisikö siellä koalli tai jotain, mitä vois tuota hyödyntää tuota kynttilöihin ja muuhun. Vielä tuosta varalta kolme, mietin vielä hakuun tuota tässä samalla. Pitää tehdä nyt uuni ja tuota sitten minä teen vielä hakuun, kivihaku ja pitää käydä vähän tutkimassa tuolla noita paikkoja, että mitä sieltä löytyy ja ai niin, mikä tänne kohan on, pitää laittaa nuo ja nuo pihvit paastumaan sitten tuonne ja... Tänne jo, että tuota... ihan sama kolme riittää. No niin, nuo riittää. Mitä nyt on kuitenkin? Ihan jos se hakku. Oho. Vähän väärästä kohtaa tein kiveä. Tuolla tortsi. Jos löytyy kyllä koalun, saas turtseja tehty, niin... Vois mennä vaikka mainaamaan ja ehti kaikki mineraaleja. Kohta lähtee takas, kun aamu varmaan tullu, niin... Oi, ja koalia löytyy. Sitä löytyy hyvin. Nyt pystyy tekemään paljon tortsia.
Nyt osoittaa näin ja lähettää ton takaisin. Ja toi on varmaan paistunut sillä aikaa. Joo, niinhän ne on. Pitää tehdä tortseja noista. Tänne joo, pitää ensin tehdä näistä. Stäkillinen vähän päälle. Täällä on vieläkin yö. No, tästä vielä käydä vähän mainailemassa. Otetaan vaikka tästä, no joo, itse asiassa mä voisin tää tälle, että me kaavan. Vois kyllä chestinkin tehdä, kunhan pääsee tuonne takas maan pinnalle. Varmaan kunhan tää hakku loppuu, niin takas ylös sitten varmaan ajaa. Tää lähtee etsimään tota vaaraa tai kaikkea. Taas löytyy koali näköjään täältä aika läheltä sitä äskeistä paikkaa. Taas löytyy ihan hyvin koali. Kohta on jo vaan hakku sitä lähteä takaisin. Nyt tajus nyt tänne. Joo, mulla saattaa kyllä. Eikä kun joo, ei mulla. Pitää nyt lähteä. Vähän sen lagittaa näköjään. Tää episodi loppuu varmaan ihan kohta, että sanoin jo tässä vaiheessa, että hyvästi, mutta me nyt vielä pelaan niin pitkään, kunnes tätä episodia on jäljellä. Toi on aamu. Pitää lähteä tänne tutkiskelemaan paikka. Niin, että kohta itse asiassa tän talon kova. -281. Joo, pitää vielä tehdä tuo. Ei mulla kuin yksi puoli, me voi tehdä. Mulla on jo miikka. Tää vittu tää. Mä oon vaan tämmönen, etelä mitään. Putkiskella nyt vähän tätä paikkaa, jos mä löytän siinä sen samaan paikan, missä me kuoli. Ai! Ei! Elää tapaa minu. Äkkiä karku. Mitä nyt ottaa näitä lampuja tää villaan, sä voit ehkä sängystä. Missä se lammas on tuolla? Älä karkaa.